Tervetuloa 3. jaksoon kunnon kahvia kotikeittiössä. Tällä kertaa leikitään vanhalla kunnon mokkamasterilla eli kahvinkeittimellä. Tätä varmaan kaikki on käyttänyt ja käyttää ja tää on ihan sinänsä näppärä laite, mutta on muutama juttu, mitä tässä on hyvä muistaa. Ensimmäisen te näitte jo äsken. Kaadetaan vesi, raikas vesi, jollakin muulla kuin tällä kahvipannulla. Toinen asia. Taitellaan suodatinpaperin reunat ja huuhdellaan tämä suodatin. Mulla nyt sattuu olemaan tässä tätä äsken keitettyä kuumaa vettä. Tän voi toki normaalisti tää tehdään varmaan niin kuin tiskipöydän päällä, mutta lorotan sen nyt tähän mun tilapäisviemäriin. Eli tässä paperin maku lähtee tuolta suodattimesta pois ja se on muuten ihan oikeasti niin, että siinä on sitä paperimakua, jos sitä ei huuhtele. Noin. Pistetään suodatin tuohon ja mitataan kahvi. Tällä kertaa mä käytän ihan kahvimittaa. Mä pistin tonne 3 mitallista vettä, tai siis 3 kupillisen verran. Mä laitan sinne nyt tämmöset niinku tällä lusikalla kunnon kukkuraiset 3 tätä kahvia. Satun tietämään nyt, että se on tässä tilanteessa oikea. Ja sitten tullaan jippoon numero 2. Kunnon tippalukko, pistän sen kiinni, kahvinkeitin päälle ja sitten tapahtuu jotain jännää. Eli jos muistatte siinä edellisessä jaksossa käsisuodattimella, mä ensin laitoin siihen vähän sitä vettä, jotta se lähti ikään kuin kuplimaan ja sai pikkasen turvota se kahvi. Ja vasta sitten pienen tauon jälkeen suodatin sen loppuun. No tää automaattinen kahvinkeitihän ei osaa tehdä sitä samaa, mutta me voidaan sitä vähän auttaa. Eli niin kuin huomaatte, niin tässä ei kauan nokka tuhise, kun täältä rupeaa ensimmäiset vedet tulemaan. Mä annan sen tosta purskauttaa sinne 2, 3 tuommoista pientä purskautusta. Ja sitten mä hetkellisesti sammutan tämän keittimen. Ja mulla on lusikka ja se mitä mä teen, mä vaan kevyesti tän täällä sekoitan, jotta mä varmistan, että sinne ei jää kuivia klönttejä ja koko kahvi on hyvin siellä ikään kuin kastunut ja lähtee uuttumaan. No mitäs sitten? Ei muuta kuin keitin päälle ja sitten kannattaa muistaa avata tippalukko, koska muuten se menee pitkin pöytiä ja siitä ei seuraa hyvää. Nyt me annetaan sen valua. Ja sillä välillä mä sanon pari asiaa nyt vielä ikään kuin kertauksena. Ensimmäisessä jaksossa puhuin siitä, että mylly kannattaa hankkia. Ja jos hankit tai kun hankit myllyä, niin yksi pieni idea on se, että osta mylly, jossa on tällaiset jauhinterät. Tässä mallissa on esimerkiksi täällä tämmöinen spiraalimuotoinen terä, joka imee ne pavut tuonne ja jauhaa ne näitä teräviä teriä vasten. Koska ne versiot, missä on ikään kuin nurinpäin käännetty tehosekotin ja semmoiset leikkuriterät, se tekee kovin epätasaista jauhatusta, sinne tulee pölyä ja sinne tulee isoja kappaleita ja siitä voi tulla kitkeryyttä siihen kahviin. Eli kun ostaa myllyn, kannattaa ostaa sellainen, jossa on tuollaiset jauhinterät. Tässä käsimyllyssä on myös samalla tavalla näkyy, että siellä on tuollaiset kartiot, joiden välistä ne pavut jauhautuu tasaisesti. No nyt yksi asia tästä videosarjasta on se, että mun ajatus on se, että tämä antaisi vinkkejä tämmöiselle tavalliselle kahvinkeittäjälle joihinkin asioihin, jolla saadaan pikkasen parempaa kahvia. Jos sä oot semmoinen aktiivinen kahviharrastaja, niin voi olla, että tämä näyttää siltä, että mä oikaisen asioita, mutta netistä löytyy kaikenlaista tietoa. Esimerkiksi suomalainen ristretto.fi, Ristretto-foorumi on kahviharrastajien keskustelupaikka, josta löytyy kyllä kaikenlaista tietoa. No niin, nyt meillä on käytännössä siinä niin kuin hyvin valutettu Mokkamaster kahvi ja vielä yksi jippo. No, tässä on nyt niin vähän tätä kahvia, että ei varmaan tapahdu sitä, mutta useimmiten isompi pannullinen kannattaa vähän pyöräyttää sekaisin, niin siellä on tasalaatuinen kahvi joka puolella. Ja katsotaan, tekikö kone yhtä hyvää kahvia kuin käsisuodatus äsken. Tää on vähän eri makusta. Tää on jännä juttu muuten. Kaikilla laitteilla saa eri makusta kahvia. Hyvää on tämäkin.